olemme Rantakallion juustolan uudessa tuotantolaitoksessa Isojoella. Rantakallion juustola on perustettu Kristiinankaupungin metsälään noin 30 vuotta sitten. Ja se on ollut maatalouden liitännäiselinkeinona, eli oman karjan, lypsykarjan maidosta valmistettiin leipäjuustoa. Metsälässä oleva juustola, juustovalmistustilat jäivät pieniksi ja eikä vastanneet enää nykyään vaatimuksia. Ja sitten tuli tarpeelliseksi miettiä sitä, että jatketaanko uuden tuotantolaitoksen rakentamisella vai ajetaanko juustola vallan alas. Ja sitten Isojoelle tuli myyntiin meidän juustolalle sopiva teollisuushalli. Ja sitten päätimme ostaa sen ja alkaa siihen sitten perustaa tätä uutta juustolaa. Vaikka olemme toimineet 30 vuotta yrittäjänä, niin koimme, että tämä uusi investointi on todella haastava ja paljon vaatii tietoa asioista. Joten otimme yhteyttä sitten tuonne ELY-keskukseen Seinäjoelle, josta sitten asiantuntijat auttavat meitä asioiden eteenpäin viemisessä. Aluksi suunnittelimme leipäjuustolinjaston rakentamista, mutta sitten huomasimme, että leipäjuustomarkkinat ovat ihan täynnä. Ja siksi aloimme tuotekehittelemään kypsytettyjä juustoja. No, tämä maaseutu alkaa kyllä olemaan aika tyhjä, se ei täällä työllistä itseänsä. Ja sitten se, että se ei välttämättä ole oleellisin asia tämmöisessä yrityksessä se, että kasvetaan koko aika, vaan se, että pysytään ja pystytään kehittämään yritystä, mutta kuitenkin ei kasveta enää. Että siinä on se semmoinenkin oleellinen asia, mitä pitäisi huomioida. No, rahoituksen oli uuden juustolan rakentamisessa oli huomattava merkitys, että ilman tätä rahoitusta emme välttämättä olisi tehneet tätä uutta investointia. Uusi juustola mahdollistaa sen, että tytär ja poika voivat jatkaa juustolan toimintaa.